siis Suomi on hyvä paikka tehdä töitä, jos sulla niitä töitä on. Jos sulla on töitä. Koska täällä saa tehdä todella hyvien kapellimestareiden kanssa töitä. Ja, hyvien mitä, orkestereiden. Joo. Monipuolisesti. Joo. Niin. Joo. Että muualla ehkä siihen ei olisi samalla tavalla mahdollisuutta. Esimerkiksi muistan, kun mä olin Lontoossa, niin se on 100 kertaa enemmän lauloja. Että sit täällä Suomessa mä aina sain niinku käydä bongaamassa mahtavia kapellimestareita ja niinku se oli kova juttu. Että jos mä olisin opiskellut Lontoossa pelkästään, niin se, niinku se askel Esa-Pekka Salosen eteen on Lontoossa niinku huomattavasti pitempi kyllä kuin mitä Suomessa se on. Mm.